Ensimmäisen eli A-infinitiivin pitkä muoto. Opi ilmauksia. Muistaakseni. Muistaakseni. Ymmärtääkseni. Ymmärtääkseni. Tietääkseni. Tietääkseni. Nähdäkseni. Nähdäkseni. Katso ja kuuntele esimerkkejä. Muistaakseni. Muistaakseni syysloma on viikolla 42. Muistaakseni syysloma on viikolla 42. Ymmärtääkseni. Ymmärtääkseni avioero astui voimaan eilen. Ymmärtääkseni avioero astui voimaan eilen. Tietääkseni. Tietääkseni Kalle ja Maija menivät naimisiin. Tietääkseni Kalle ja Maija menivät naimisiin. Nähdäkseni. Nähdäkseni emme pysty sopimaan tätä asiaa nyt. Nähdäkseni emme pysty sopimaan tätä asiaa nyt. Opiskelun iloa. Juhu!